ensinnäkin, mikä on sun erikoinen juttu, mitä sä oot tehnyt? Erikoisin juttu? Mä olin varmaan tuolla Kambodžassa tämmösen niin kuin Suomeen pakolaisena muuttaneen naisen kanssa. Hänen, tavallaan kun siellä, hän muutti silloin Pol Potin hallinnon aikaan, kun siellä oli kansanmurha käynnissä, niin Suomeen, niin me mentiin niille alueille, josta hän oli lähtöisin. Ja sitten me tavattiin myös tämmöinen mies, joka osallistui siihen kansanmurhaan, joka oli tappanut useita sitten ihmisiä siellä. Se oli varmaan semmoinen mielenpainuvin juttu, mitä mä oon. Se oli tavallaan semmoinen pidempi dokumentti, minkä mä tein. Kuulostaa kyllä kiinnostavalta. No, tykkäätkö sä työstäsi? Ihan älyttömästi, tosi paljon. Se on hyvä. Ilman sitä ei pärjää. Tai pärjää, mutta sit se on vähän silleen. Niin. Oot sä tyytyväinen sun palkkaas? Ainahan palkka voisi olla kovempi, tietysti, mutta että ihan ok, sinnitellään tässä. Mutta että totta kai aina haluaisi lisää palkkaa. Pärjää kuitenkin ihan hyviä sillä. Niin, ja sitten mä aina sanon, että aina kun on tavallaan neuvottelut, niin, tai aina kun on mahdollisuus, niin kannattaa pyytää lisää palkkaa. Vaikka ei saisikaan, niin ei sinne mitään ainakaan häviä. Niin, aina kannattaa pyytää. Niin. Joo, mutta hei, kiitos. Kiitokset.